Aamu on taas saapunut ja on nyt jo helvetin lämmin. Kello ei ole, kello edes 9 vielä. 8 nurkilla taitaa olla kello. Tässä vähän aamukahvia ja... aamukahvia hörppällä ja poltetaan tupakkaa. Minä en kahvi, en käytä tuota sokeria, kun minä pitää aina pikkusen hunajata. Hunaja on hyvä. Meillä on semmonen, että jos minä olisin Suomessa diktaattori, semmonen niin diktaattori, hallitsija, niin kyllä se muuttuisi tämän maan mennä ihan täysin. Kesällä tulisi naisilla, olisi minihameen pakko. Ja pikkuhousuja ei olisi ollenkaan alla. Minihameja ei pikkuhousuja alla. Sitten olisi yksi päivä vuodessa, niin olisi aina perunapäivä. Kaikilla pitäisi olla semmoinen perunapuku vielä ja jokaisella Suomen torilla olisi perunapatsas. Ja niskottelijat ja tämmöiset, niin ne kivitettäis, tai ei niitä kivitettäis, mutta ne perunoilla heitettäis hengiltä. Perunoilla viskattais hengiltä pois ja kaikki internet-trollit ja vihaajat jäljitettäis. Ne laitettais yhteen semmoseen metallihalliin keskelle korppeen. Ja räjätäis ydinpommilla yli. Sitten peruna marssi sois aina radiossa. Peruna lauluja. Sitten mulla olisi oma palatsi. Perunapalatsi. Autot olisi perunan muotoisia. Traktorissa olisi perunan muotoinen kytti. Kaikki muuttuu Suomessa sitten. Sehän olisi ihan kivaa, mitä ottaa mieltä tämmöisestä perunahoukosta. Sitten minä olisin sillä omassa palatsissa. Aamulla nousisi ylös. Laittaisin aamutakin päälle. Ison sikarin suuhun. Sitten tulisi naiset sieltä siihen riviä. Tällaista huomenta pottu ja kaikki pyllistäisi ja pillut näkyy rivissä. Ja minä sanoisin, good morning girls, it's time to fuck. Ja sieltä tulisi yksi ja sitten ottaa suikkuun siinä ja näin. Siinä on trollille kesätyöpaikka. Olla tuossa niin kesäni tuommoisena poijuna. Kaupunki maksaa kuukkaudessa niin munkkipussi ja lava ES. Siitä trollille kesätyö 2014. Palosvirran poijuna oleminen. Näin. Oi jäi. Ei perkele, että tämä on ihana keli. Siellä on varmaan 25 astetta lämmintä. Ei enemmän. Mutta kyllä on mahtavaa keli, kuule. Perkele, kun se hiki ja paska lentää nyt. Minä nautin. Tästä minä nautin. Pääsi nyt YouTubeen. No, jos sinä siinä seisot, niin hetkenhän sinä pääsi. Hei, saanko tarran? Ei mulla ole tarroja en. Ai ja. Ne on loppu nyt, mutta kyllä minä suon niitä aina lisseä sitten. Katsokaa, tässä on potun huikee kesälautana. Siinä on paprikata ja kurkkua ja tomaattia ja siellä on rippiä. Tää on terveellistä. Ja on hyvää. Sinne vaan rippiä. Kasviksetti on hyvä maku se, kun rippoo nää. Kermaviili. Kermaviiliä vai maasteta, mitä haluaa. Ai ai.
Rollette syöpii pullia ja jyrsii potuu kullia. Kuinka hienoa olisi nussia tässä luonnon ilmassa. Salaamat välkkyisivät, perse paukkaisi. Märkää pillua, salamavalot välkkää, ukkonen paukkaa. Pimsalora huuttaa. Tuntekaa tämä kiihko. Tunnetteko tämän kiihkon? Kuunnelkaa. Kohta tulee orgasmi, muna seisoo. Hei, Pepe. You wanna fuck? Under the thunder lights. Tiistaa huomioon ja ei tota hirveesti sinun nukuttu. Ehkä 5 tuntia. On niin saatanan kuuma. On niin saatanan kuuma tulla sisällä. Pakko on ruunut pitää mitään iso ikkuna tai aaki. Joku vitu viilinnyslaite, että se pitäis hommata, en tiedä. Tänne on tosiaan sitten ratkia Suomen kohtalo, että jos Veitsi voittaa Latvia, niin Suomi on pudotuspeleissä. Suohan nähdään. Voiko olla mahdollista? Voiko se olla mahdollista vielä? Ja tuota. Ja kyllä se Suomen peli pitää paljon parantua, jos se piässö sitten sieltä tullut Kanada kuitenkin niin vastaan ja näin. Niin. Mutta ei se tuolla pelillä onnistu. Mitähän mun takas on paljon kysellyt, että mitä sinä sitten tiedät, jos emäntä lähtee? No, sittenpä lähtee. Jos se lähtee, niin sitten se lähtee. Eikä se sinä ole sen kummoisen. Ei tämä maailma yhteen naisen kaadu. Että nuorempanahan se on sillä, että jos ero sattuu tulemaan, niin sitä saattaa jopa itkutirrasen piästä, mutta sitten kun ikke rupes tulemaan, lisse, niin se rupes älyämmä, että kyllä tässä maailmassa naisia riittää. Että sitten jos ero sattuu tulemaan, niin sitten nussitaan vaan, ei me tehdä mitään muuta. Vittu, minä höllään joka saatanan katikan tästä kylästä. Mutta se ei ole ajankohtaista nyt. Nyt mietitään tätä hetkeä ja sitten mietitään niitä, jos niitä päättää, jos sitten on tullut. Lähettää uurastamman päivän lenkki tuossa heti uamusta ja itse se tuossa lähtee päivän liikenteen.